Erik Runar Holmström hirttäytyi lakanoihin omassa sellissään Vaasan lääninvankilassa 8. päivänä toukokuuta 1961. Oli aamuyö, kello oli jo 5, mutta ei 6. 5 kuukautta myöhemmin syytteet raukesivat. Runar Holmströmiä ei todettu syyttömäksi eikä syylliseksi. Komissaari Axel Skogman on myöhemmin sanonut, että hän oli varma Runar Holmströmin syyllisyydestä. Oikeuden puheenjohtaja Erik Granfeldtin lausunto oli paljon varovaisempi. Olen pohtinut pohtimasta päästyönikin, millaisen tuomion olisi langettanut, jos minun olisi se täytynyt tehdä. Tuomio olisi pitänyt antaa pelkkien aihetodisteiden perusteella, eikä niitä mielestäni ollut riittävästi. Jos hän ei sittenkään itse tehnyt sitä, vaan suojeli loppuun saakka jotakin toista henkilöä. Olisi ollut melkoinen sattuma, mikäli Riitta Pakkasta ja Eine Nyysiöstä olisi niin syrjäiselle kolkalle kuin tulilahti. Ensin seurannut ja varjostanut Runar Holmströmin kaltainen häiriintynyt ihminen. Ja hänen poistuttuaan olisi paikalle osunut toinen mielipuoli. Silmitön murhaaja. Sattumat ovat harvoin uskottavia, kun kyseessä on murhaa.